tämän päivän vlogi alkaa tämmöisellä unboxaus-osiolla. Mä ostin tän itse-version. Eli kuten varmaan huomasitte, niin mä ostin uuden kameran. Canon EOS 250D, ja tää on mun niinku uusi pääkamera. Mulla nyt on ollut yli 2 vuotta käytössä pääkamerana tämmönen kuin Canon EOS M3, ja tää on toiminut oikein hyvin, mutta nyt ajan kuluessa ja tekniikan kehittyessä, niin tää on vaan jäänyt mun käytössä jälkeen, tai niinku ei ollut mulle riittävä enää, niin mä nyt sitten hommasin uuden kameran. Ja nyt mä oon myydä tämän mun Canon EOS M3 jollekin tästä katsojista. Se on ehkä myyty jo siihen mennessä, kun tää video on tullut tubeen, mutta voitte laittaa mulle viestiä Instagram-direktissä. Mun nimi on siellä topi.yt, jos haluatte ostaa tän. Hintapyyntö kamerasta ja objektiivista on 300€. Kameran speksejä lukee tässä näin. Ja objektiivi on tämmönen 15-45mm. On kuvien ottamiseen oikein hyvä ja video onkin sillä niinku ihan ok, kun kuitenkin on kääntymä näyttö ja mikrofoniliitäntö. Mutta hei, vielä on yksi paketti unboxattavana. Unboxataan tää ja sitten vähän testaillaan tätä uutta kameraa. Eli tää on tämmönen laajakulmainen objektiivi. Tää on tämmöisessä kit-paketissa, joka maksaa 10 enemmän ja täällä on vastavalvontoja mukana. Ei niillä ollut niitä niinku perusversioita ollenkaan. Oli pakko ostaa tämmönen 10 kalliimpi paketti. Kyllä nyt kaikki kilpikonnat ja jääkonnat tykkää voidaan tulla muovia. Pistin just akun lataukseen, sit kun se on vähän latautunut, niin sitten päästään testaamaan tätä kameraa. Tää video ei ole mikään kamera-arvostelu, mä ihan vaan silleen nopeasti kerron vähän tästä ja kerron, että miksi mä ostin tän. Joten jos kamera-arvostelut ei kiinnosta, niin älä säikähdä. Tässä videossa on paljon muuta kuvaa kamera-asiaa. Mä voin tähän merkata kohan, johon voit skipata, jos ei kiinnosta kamerat. Päädyin just tähän kameraan sen takia, että mä oon tätä pitkään ollut semmonen Canonin suuri fani. Mun kaikkien aikojen eka kamera oli Canon, ja siitä lähtien oikeastaan on pelkästään Canoneita käyttänyt. Okei, mulla on yksi Sonykin, mutta no, Canonit on parempia. Ja just tää oli sen takia, että tää ei ole liian kallis, koska mä en silleen mitään vaikka yli tonnia halua käyttää kameraa, koska se tuntuu vaikka niin silleen riskialttilta. Se on huono sijoitus. Niitä maksaa 600€ tää kittilinssi ja kameran runko. No sitten video-ominaisuudet, täällä saa niinku perus 1080p:tä. Ja sen lisäksi saa 4K:ta, mutta 4K ei ole ihan mikään täydellinen, koska siinä on semmonen pieni rajauskai, että se niinku 4K ei ole niin laajaa kuin 1080p. Eli jos haluaa vaikka vlogata 4K:na, niin sitten todellakin pitää olla tämmönen laajakulmainen linssi. Sitten 4K:ssa ei toimi dual pixel automaattitarkennus, mutta sen tää 1080p toimii. Se näyttö kääntyy sivulle. Tää on oikeastaan niinku paras näyttötyyppi tämmönen, että se menee sivulle, kun voi kääntää tälleen näin. Ja sitten jos on mikki tässä päällä, niin sitten tässä niinku silti mahtuu kääntymään. Joku kunnon kameranörtti saattaa miettiä, että minkä takia mä ostin tämmösen perinteisen peilijärkkärin, että niinku tää on paljon paksumpi kuin vaikka Canon EOS M50 tai nää niinku muut peilittömät kamerat. Mä ostin tämmösen perinteisen sen takia, että tää ensinnäkin akku on paljon isompi, ja niinku kestää paremmin. Ja sitten toisekseen mä tykkään kuvata enemmän tällä niinku optisella etsimellä. On muuten tyhmän kuuluisia suomeksi nämä nimitykset. Ja sitten tähän saa kaikki nämä Canonin EF ja EFS-linssit kiinni suoraan, elikkä niinku ei tarvi mitään adaptereita. Ja sitten kaikille vielä Canonin mukaan tää 250D on kaikista pienin perinteinen järjestelmäkamera, mitä maailmassa on. Ja kyllä mä sen uskon, tää on tosi pieni. Niin sitten just vaikka se Canon EOS M50, joka on muuten sama kamera, mutta se on peilitön, niin se on sitten adapterin ja ison linssin kanssa aika lailla samankokoinen kuin tää kamera. Muutenkin tiedän, että monet on peilittömien kameroiden faneja, ja jotkut on perinteisten eli peilillisten kameroiden faneja. Mä voin sanoa, että mulle on ihan sama. Niin kuin, ei sitä siitä kuvanlaadusta kuitenkaan huomaa. Mutta nyt kun mä lyön mun kädet yhteen, niin kuva vaihtuu uuteen kameraan. No niin, nyt vaihtuu kuva tähän näin uuteen kameraan. Onko mulla mikki kiinni? On se. Valaistus ei välttämättä ole mikään paras, mutta no, tästä nyt näytetään tätä videota. Mulla on nyt tässä kiinnittää 10-18mm objektiivi. Ja tää on oikeasti niinku tosi laaja. Mä en tiedä, että havaitsetteko te tätä niinku laajuutta samalla tavalla kuin mä, kun te ootte siellä vaan katsomassa tätä videota. Mutta mä oon nyt ehkä 1,5 metrin päästä tästä linssistä. Ja silti mä oon näin pienenä tässä. Tää on kyllä kova vlogauslinssi. Mulla on nyt kamera havaa täällä niinku mun oman käden mitan päässä itsestäni. Että niinku ei oo hirveän kaukana. Mutta silti näkyy näin hyvin tässä. Tästä löytyy myös tää Canonin kuuluisa dual pixel autofokus. Joten nyt tää tämmönen pieni demonstraatio tästä. Nyt mä oon ihan kameran vieressä. Te näette tässä näytöllä, se tunnistaa mun kasvot ja mun silmän. Tää silmäträkkäys on joku tämmönen uusi ominaisuus. Sitten mä siirryn kauemmas. Noin, tarkennuksen pitäisi pysyä mustaa hyvin. Mä niin kokeillaan vielä tää 4K. Nyt on 4K, kuten huomasitte varmaan, niin kuva tuli vähän tälleen kapeammaksi. Mä en tiedä, miksi tää kamera tälleen tekee, että tää rajaa tätä. Mä veikkaan, että se on sen takia, että ihmiset ei muuten ostaisi kalliimpia 4K-kameroita, jos
tää olisi niin kuin täydellinen 4K. Mutta tällä kun on tää laaja linssi, niin ei tää silleen hirveästi haittaa. Tää vastaa semmoista peruskittilinssiä suunnilleen, tää laajuus. Paitsi vaan, että tämmöistä niin koko videota alat tekemään 4K, jos siinä on muutama 4K-klippi. Mutta on silti paljon terävämpiä ja parempi laatuisia kuin 1080p, vaikka sen katto olisi 1080p. En tiedä, tajutteko mitä selitän, mutta no, jotkut ehkä tajuaa. Mä siis tää on sama linssi samalla laajuudella kuin tää, mutta tää on 1080p, niin tässä ei sitä kruppia. Tässä videossa näette lisää tällä kameralla kuvattua materiaalia. Tehdään vaikka silleen, että aina kun on klippi, mikä ei ole kuvattu tällä kameralla, niin aina kun on joku muu kamera käytössä, niin tuolla kulmassa näkyy tämmönen punainen piste. Niin siitä tiedätte, että milloin mä kuvaan tällä uudella kameralla. Silloin kun sitä pistettä ei ole, niin mä kuvaan uudella kameralla. No niin, huomenta vaan kaikille ja nyt on seuraava päivä varmaan. Tajustettu sitten on jo. Ja nyt mä oon menossa kouluun. Tänään meillä on semmonen liikuntapäivä, elikkä, no, en tiedä, ei oo normikoulua ollenkaan. No niin, nyt ollaan menossa futiskentälle. Siellä on semmonen joku ultimate turnaus. Ja kaupassa ei saanut käydä. Ei saanut. Mutta ei me käytykään, vaan me käytiin varmasti niinku kaupan ulkopuolella, ei me kaupassa käyty. Voitettiin eka peli suunnilleen 4-1. En nyt ole varma. Ja nyt on toinen peli käynnissä. Kyllä on vaihtopenkiltä hyvät näkymät. Food review. Tupekonin loungeissa oli parempaa ruokaa, vaikka sekin oli pahaa. Huhhuh, koko päivän juoksin kiekon perässä ja aluksi nyt siltä, että meidän luokka olisi voittanut sen turnauksen, meni oikein hyvin, mutta sitten viimeiset kaksi peliä ne ei mennyt niin hyvin. Jotenkin oltiin varmaan toisia tai kolmansia siinä sitten. Tän päivän jännittävin osuus on vielä edessä ja no, siitä kohta lisää. Mä olen menossa Kirkkonummelle Masalaan kuvaamaan semmoista yhtä videota, ei tuu mun kanavalle, mä autan yhtä toista sisällön tuottajaa siinä. Hän oikein tiedä, että voiko mä tässä vlogilla silleen kohdasti spoilata siitä mitään, koska tää tulee varmaan ennen sitä YouTubeen. Nyt ollaan täällä näin Masalassa, en oo ennen täällä käynyt. Saanko mä tähän niinku videolle kertoa tästä mitään vai? Totta kai. No sä voit kertoa vaikka. Tosiaankin. Ollaan täällä Topinkaa Masalas, niinku se sanoo, kuvaamas musiikkivideo yhdelle mun biisille, joka niinku annonssaa tän mun tulevan albumin. Mä en tiedä milloin tää tulee, mut jos se tulee sen jälkeen, niin Topi voi varmaan laittaa jonkun pienen klipin siitä. Mut joo, otetaan tässä vibee, että päästään nyt kuvaamaan. Sä tulit moikkaa mua Tubekonissa ja mitäs lähti? Sä tulit sinne mun miittiin antaa nimmarin. Joo, siis mä oon tosiaankin sun riparilaisen luokkalainen. Ai. Selvä. Ja hyvä ystävä. Joo, tiedän ja heidät. Samalla, tiedät. Kyllä, no olin samalla riparilla heidän kanssaan. Niin, ja samalla joo. Espoon paras läppäri. Joo. Vähän kaikille. Joo. Mutta on hienoa päästä niinku tekemään tällaisia vähän erilaisia juttuja välillä. Että vähän vaihtelua tähän omien videoiden tekemiseen. Eli tämä musavideo tulee Jokkimin kanavalle lauantaina 31. elokuuta keskiyöllä. Eli jos on jo tullut, niin käy ihmis kuuntelee. Ja jos ei ole vielä tullut, niin käy tilaa kanava, niin sitten saat ilmoituksen, kun se tulee. Linkit löytyy deskistä. Sanotaan näin, että maksitte yllätyin tästä. Kun mä näin tämän videon etukäteen, niin yllätyin, mitä hyvä tästä tuli. Tähän nyt vielä tämmönen lyhyt esimaku tästä, että mitä on luvassa. Viime albumi ei ollut parhaani. Kehitys tulee, mä kasvankin. Mist muuttuu, siihen alan totu. Minä muutun, mut porukka sutu. Tää on toinen luku mun tarinasta. 15 vuotta eilen, nyt on vasta alussa. Nyt on kuvaukset valmiit. En tuolta kuvannut tähän videolle mitään, kun ei ole omaa muistikorttia täällä kamerassa. On kiva päästä tekemään tämmöstä niinku erilaista hommaa. Näin niinku en oo ennen tollaista kuvannut, mutta nyt siellä kun katsoo kuvaa itelleen vaikka musiikkivideota, niin en lupaa, että tuun sua auttamaan sinne. Ei mullakaan loputtomasti jaksamista jo aikaa. Niin. Mä tiedän, että kaikki kommentoi, että me parturiin. Niin joo, kyllä menen parturiin ihan kohta. Mulla on niinku, no, ei mun hiukset hirveen pitkät ole, mutta on vähän tällä niinku epäsiistit. Siellä missä me kuvattiin, niin se oli täysin semmoista pientä pölyä. Niin nyt mulla kaikki kamerat ja linssit ihan pölyssä. Huhhuh, mä mulla on semmonen olo, että mä oon siinä tänään kävellyt
maailman ympäri. Jalat on niin niinku raskaan tuntuiset. Ja sitten siinä tänään sattui tämmönen yksi juttu, joka on tavallaan tosi hyvä ja tavallaan tosi huono. Mulla on niinku tosi silleen jakaantunut mielentila, jos tällä nyt voi sanoa. En tiedä miksi puhun tästä tällä videolla, koska mä en kuitenkaan tätä niinku saa kertoa mihinkään. Ja joo. Ehkä joskus vuoden päästä tulee joku story time liittyen tähän. Mä tulin tämmöselle kalliolle, josta näkee tänne auringon laskun aika hyvin. Mä oon ottanut täällä varmaan 5 kuvaa mun IG-tilille. Menkää muuten seuraa @topi.yt, jos ette vielä seuraa. Nyt mä ajattelin ottaa vähän lisää kuvia tällä kertaa uudella kameralla. Pitäähän tätäkin vähän testailla. Mä löysin tämmösen vanhan 15-300 millisen linssin. Tai siis objektiivin suomeksi. Mä en oo käyttänyt tätä varmaan 2 vuoteen, kun ei mulla ollut kameraa mihin tää niinku kävis. Tää on muuten ihan surkee, mutta tässä on vaan niinku hyvä zoomi. Elikkä toisin sanottuna tässä on pitkä polttoväli. Jotenkaan nyt kokeillaan, että minkälaista kuvaa ja videota tällä linssillä tulee. Tässä kamerassa on valmiiksi vaan sellainen pienempi kenno, elikkä nää linssit niinku kroppautuu. Ja sitten 4K on vielä sen lisäksi tämmönen kroppi. Niin kattokaa tätä. Toi oksa on varmaan 10 metrin päässä. Mä tätä 4K vielä voin editoidusta rajata, koska tää on, koska tässä on 4 kertaa enemmän pikseleitä kuin perus 1080p:ssä. Onko nyt käsitettänä? Tossa näkyy tommonen puu. Tossa on tää sama puu tämän mun laajemman linssin kautta. Kyllä on kova niinku zoomi siinä. Mutta muuten tää on niinku ihan surkea tää. Ei mitään kuvainvakointa. Automaattitarkennus on niin huono, että parempi olla käyttämättä sitä. Ainoa tämmönen isompi miinus tässä laajassa objektiivissa, eli siis tää on tää Canonin 10-18 millinen f4.5-f5.6. Niin ainoa suurempi huono puoli tässä on se, että pimeessä ei ole mikään paras. Kuten varmaan nyt näette, niin on vähän tämmönen rakeinen tää kuva. Johtuu siitä, että tänne valovoima ei ole mikään kovin iso. Jos vähän enemmän maksaisi, niin sais parempi valovoimaa sen laajakulmalinssi, mutta no, ei se välttämättä tosiaan arvosta.